No niin, morsiankin Sorobleita täällä. Tässä videossa mä pelaan tämmöstä peliä kuin Assassin. Ja ei mulla muuta pitkää missä liikille videolle, jos te haluatte enemmän tätä videoita. Mutta ei mulla muuta pitkää missä kannata teillä aukseen liikille videolle. Ei mulla muuta minkä videon parin. No niin, mennään viimeisen maksin pariin. No siitä mitä tässä pitää tehdä. Näyttäkää noin. Punaiset tyyppillä on toi kilpi tossa edessä. Niin jos mä menen niitä päin, niin sitten siihen kilpeen päin, niin sitten toi tyyppi tappamatta, niin kuin silleen tappamatta. Ja sitten jos mä menen katon noit tälleen selkään, niin sitten mä vaan saan ihan helposti noita pettua. Sitten näissä on eri asia, kun noin on tää kilpi. Ihan. No niin, minä vielä. Tuosta ei tullut yhtään mitään. Nyt minä vähän varovaisemmin. Laita tänne. No niin, siitä saatiin tämä. Ja yksi avainen. Jes, siitä ekat. Noin, ja otan tää tästä. Noin. Ja vika on täällä se voi. Siitä helppo. En mä johon. Nyt on noitosta. Mistä kannattaa? Mennään tohon. Mennään ikään. Voi tehdä noin. Kiertään täältä. Mennään tänne. Tästä. No niin. Mutta eikö tää video tässä haista, moro.